Huomenta kaikille siskot ja veljet, and welcome into our first morning meditation. Ja tervetuloa tähän ensimmäiseen aamu-mietiskelyyn. We have today here in Finland the day of silence. Tänä päivänä meillä täällä on hiljaisuuden päivä. We will practice silence. We go deeper within. Me harjoitutamme hiljaisuutta ja menemme syvemmälle itseemme. So we all can imagine some peaceful scenery. Maybe you have a place where you go because of the silence. Imagine that, or then just create in your mind beautiful lake, calm lake, and maybe you have mountains or whatever you would imagine into that image. Nyt mielessäsi näe joku paikka, joka on rauhan sija itsellesi, joko se on jo fyysinen paikka tai paikka, jonka nyt luot. And we breathe in few times white light. Hengitämme valkoista valoa muutaman kerran sisään ja ulos. Very often for human mind, and it is scientifically proven that when we see the majority of human beings, when seeing a calm, poised lake from which the surrounding is reflected, that is the most calming effect to human being. Tieteellisesti on todistettu, että ihmiselle on kaikista rauhoittavinta, kun on järvi, joka on niin peilityyni, että se heijastaa ympäristön itsessään. And of course we realize that the water always reflects, symbolizes emotions. When we have the very calm and poised, stable lake, water, that is symbolizing the emotional plane which is also calm and peaceful. Vesi tietysti heijastaa meidän tunnekehoamme ja symboloi sitä, jotenka kun vesi on tyyni, niin se kuvastaa tunteiden tasapainoa. Imagine now that you find in that place a point which is your sacred chapel in the nature. Löydä tuosta pisteestä itsellesi luonnossa oleva pyhättö. It is also said that when we walk through the nature and we be in the nature spirits build back if we have some holes in our etheric body. Sanotaan, että luonnon henget rakentavat meidän eteeristä kehoamme, jos sieltä puuttuu jotain. Thus we can have in our etheric body all kinds of rips. Meillä voi olla eteerisessä kehossa repeytymiä or some other chakra, some vortices are more out of balance, taikka jotkut
vorteksit ovat tasapainosta poissa. So let this effect in you. Ja anna tuon vaikuttaa itsessäsi. Let the nature heal you. Anna luonnon parantaa. And then we imagine triangle of light. Ja nyt näemme valon kolmion. The base of the triangle is formed from our mind and with our soul and with Master DK. Ja tuo kolmio muodostuu itsemme, sielumme ja mestari DK:n välillä. The base of the triangle seen on the mental plane. Ja tuo kolmion kanta nähdään mentaalisella tasolla. And the apex is touching our head. Ja tuo kärki koskettaen päätämme. See that triangle full of light. Näe tuo kolmio täynnä valoa. And pouring its light into your whole body, permeating it. Ja tuon kärjen kautta kulkee valo, virtaa kehomme ja täyttää sen. And let it work within you, realizing that Master DK as well is helping you. Ja ymmärtäen, että mestari DK myös auttaa sinua. When you link with your triangle members, kun virittäydyt kolmion jäseniisi. Near you, you can imagine that there is a river, tiny river, joyfully going forth. Lähelläsi on pieni puro, joka iloisesti pulpattaa ja kulkee eteenpäin. The water is the symbol also, according to Chinese medicine, of qi, the life-giving prana energy, the life itself, pouring through every single unit. Vesi kuvastaa myös Chiita, pranaa, elämää, elämän voima, joka kulkee kaikkien yksikköjen läpi.
Be refreshed and healed. Ja tunne olevasi voimistunut ja parantunut. And let these words by DK just rest upon these words and have them, store them into your heart. Ja seuraavat DK:n sanat, anna niiden varastoitua sydämeesi. He is pointing out about the right use of speech. Hän huomauttaa oikeasta puheesta and right control of speech ja oikeasta puheen kontrolloimisesta. The fact is that the further we go in our initiation system and initiation program, more and more we have to understand about the speech. Mitä pidemmälle menemme vihkimystilantettamme ja ohjelmaamme, sen enemmän ja sen suurempi paino tulee puheelle. The control of speech, which has often been your goal, but so seldom have been achieved. Puheen kontrolli, joka on ollut päämääräsi, mutta hyvin harvoin, mikä on saavutettu. So remember that the most powerful factor in the control of speech is a loving heart. Muista, että kaikista voimallisen tosiasia, mikä johtaa puheen kontrolloimiseen, on rakastava sydän. So let us contemplate about and upon the loving heart. Nyt mietiskele hetken aikaa rakastavaa sydäntä. Imagine also, if you have some experience of the loving heart, that you have been meeting in some person. Voit mietiskellä ja tunnistaa, jos sinulla on kokemus, että olet kohdannut rakastavan sydämen jonkun ihmisen kautta. Or maybe you have experience of many people, that you have experienced the loving heart in them. Ehkä sinulla on kokemusta monista ihmisistä, joissa ilmenee rakastava sydän.
Go one step further. Do you recognize the loving heart of the Christ? Tunnistatko Kristuksen rakastavan sydämen? Can we respond the vibrations of the Christ and His loving heart? Pystymmekö vastaamaan Kristuksen rakkauden, rakastavan sydämen värähtelyihin? Today we will contemplate upon the deeds of loving heart. Tänä päivänä mietiskelemme rakastavan sydämen tekoja. Actions by loving heart. Rakastavan sydämen kautta tulevaa toimintaa. Through our hearts, let the love radiate. Sydäntämme kautta säteilköön rakkaus. Also from the head, the heart within the head, ja myöskin pääkeskuksemme sydämestä pääkeskuksessamme. Gather together with all of the brothers and sisters. Kokoonnumme yhteen kaikkien sisarten ja veljen kanssa. Realize that somehow the blue rose have been calling us, the mystery of the blue rose. Ja jonkun takia sinisen ruusun mysteeri on meidät kaikki kutsunut. Say, we have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Sano, me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And look into the indigo blue rose. Katson nyt indikon siniseen ruusuun, which is forming into the blue disk, mikä muuntuu siniseksi kiekoksi
indikon siniseksi kiekoksi. Before that disc, again, think about the words of, contemplate the words of the Master. Ja nyt mietiskele jälleen mestarin sanoja. Wild and fearful talk, villi ja pelokas puhe, hateful gossip, vihan täyttämä juoruilu, cruel innuendo, julma vihjailu, suspicion, epäily, the ascribing of wrong and wicked motives to persons and peoples, väärien ja outojen motiivien selittely ihmisille, and the divergencies of attitude which have separated the many different nations in the world are rampant today. Eroon johtava asenne, joka on erottanut monet kansakunnat tässä maailmassa, ovat villinä tänä päivänä, and have brought the world to its present distressing situation, ja on tuonut koko maailman sen tämänhetkiseen ahdistavaan tilanteeseen. All of this which is based upon the speech has separated the many nations. Kaikki, mikä perustuu puheeseen, on erottanut monia kansoja. Let us contemplate upon this. How important it really is. Mietiskelkäämme, kuinka tärkeää se todella on. To send forth the loving message. Kuinka tärkeää on lähettää eteenpäin rakkaudellinen viesti. Loving understanding. Rakastava ymmärrys. Loving attitude. Rakastava asenne. In the meditation, in one point we will go through the indigo disc. Kohta menemme mietiskelyssä läpi tuon indikon sinisen kiekon. And we will find the place of silence within. Ja me löydämme siellä hiljaisuuden pisteen itsessämme. It is said that the silence has power. Sanotaan, että hiljaisuudella on voima. As a front of working disciples,
työtä tekevien oppilaiden rintamana. One of our goals is to create the wave of silence. Meidän tehtävänä on saattaa aikaan hiljaisuuden aalto. Calming down all of that what we were reading. Rauhoittamaan sitä kaikkea, mistä luimme. Wild and fearful talk, hateful gossip, villi ja pelokas puhe, vihan täyttämä juoroilu, cruel innuendos, julmat vihjailut, suspicions, epäilyt, describing of wrong and wicked motives, väärien ja outojen motiivien selittely. The divergences of attitude, asenteen tuoma ero ja erillisyys. Let us contemplate today about the power of silence. Mietiskelkäämme tänään hiljaisuuden voimaa. And speech of a loving heart, ja rakastavan sydämen puhetta. Master continues, mestari jatkaa. It is so easy to drift into the same habits of speech and thought. On niin helppo mennä samaan rataa tottumuksiin puheiden ja ajatusten taholta, which we found around us, and to discover ourselves participating in attack and the spirit of hate. Se kaikki, mikä ympäröi meitä, ja huomata itsemme olla osallisena hyökkäykseen ja vihan henkeen. Guard yourselves strenuously against this. Vartioi itseäsi voimallisesti tätä vastaan. And say nothing, äläkä sano mitään. Which would inflame hate and suspicion, joka voisi saattaa vihan, roihuomaan ja epäilyksen in connection with any race, minkään ryhmän, heimon, any person, minkään ihmisen, any group, minkään ryhmän, or any leaders of groups and nations, taikka minkään ryhmän taikka kansakunnan johtajia vastaan. You will have to guard yourselves with care. Sinun tulee vartioida itseäsi huolella, so that even in defense of that which you may personally or nationally approve, you do not find yourself full of hate. Ja vaikka sinulla olisi oikeus puolustaa henkilökohtaisesti ja kansallisesti todistaa, niin et löydä itseäsi täynnä vihaa and breaking the law of love, taikka rikkomassa rakkauden lakia. The only law which can truly save the world, tuo ainoa laki, joka voi todellisesti pelastaa maailman. Perhaps the key to your success along this line will be the silence
of a loving heart. Ehkä avain menestykseesi tällä saralla on rakastavan sydämen hiljaisuus. Imagine that you have the blue roses on your forehead, on your throat and on your heart. Näe ruusut, siniset ruusut otsallasi, kurkullasi ja sydämelläsi. Upon your shoulders, olkapäilläsi, on your palms, kämmenilläsi, on your feet, jalkapohjissasi. All of them indicating the 9 initiations, kaikkien näiden ruusujen symboloiden 9 vihkimystä. The highest control of speech, kaikesta korkeinta puheenhallintaa. Before the indigo disc, realize the call of the soul. Tuon sinisen kiekon takana huomioi sielun kutsu. And when you are ready, go through that disc. Ja kun olet valmis, mene tuon kiekon läpi.
more radiant than the sun, säteilevämpi kuin aurinko, purer than the snow, puhtaampi kuin lumi, subtler than the ether, hienojakoisempi kuin eetteri, is the self, on itse. The spirit within my heart, henki sydämessäni. I am that self. Minä olen tuo itse. That self am I. Tuo itse minä olen. And we sound 3 times Om inaudibly. Lausumme 3 Om äänettömästi. And be aware of these 2 worlds. Ole tietoinen näistä 2 maailmasta. The world within the silence. Maailmasta, joka on hiljaisuuden sisällä. And the world with idle speech. Ja maailma, joka on turhan puheen maailma. During this day of silence, let us build the harmony between these worlds and let the silence rule. Anna tämän päivän aikana rakentua tasapaino niin, että hiljaisuus tulee laiksi. Contemplating the power of silence, mietiskellen hiljaisuuden voimaa, and the silence of the loving heart, rakastavan sydämen hiljaisuutta. Now we will have a break. Nyt meillä on tauko from the broadcasts, lähetyksistä. We will continue today 5 p.m. GMT, and then we are going to talk about silence. Me jatkamme tänä iltana kello 20 ja silloin puhumme hiljaisuudesta. Have a beautiful day, and those who are needing to do other errands, try to keep the silence as much as possible. Ja kaikille teille, jotka joudutte tekemään toimia, niin siitä huolimatta pyrkikää pitämään hiljaisuutta niin paljon kuin mahdollista. And let us all radiate the loving heart of our group, our sister brotherhood. Ja me heijastakaamme tämän ryhmän rakkaudellista sydäntä. Now namaste from Finland.
Nyt namaste täältä etelästä.